Alkuperäinen suunnitelmahan oli ajaa suoraan Tyllylahden veneilytukikohtaan ja lyödä sinne tukikohta pystyyn 3 vuorokaudeksi, mutta keli päätti jotain muuta. Ensimmäinen yö saunottiin, kuivattiin kamoja ja nukuttiin pienessä saunatuvassa, että saatiin taas itsemme kuiviksi. Ja sen jälkeen vasta suunnattiin seuraavana päivänä, eli torstaina, kohti Tyllylahtea, josta sitten oli tarkoitus uistella laajemminkin siinä Tyllylahden ympäristössä. Tuohon suuntaan. Joo. Joo, jo 700 grammaa. Kaveria otti kyllä niin näin. Kyllä, joo. Teltan ja telttasaunakin, vaikka on semmoinen täyttä. Kyllä mä en mene niin kuin teihin sanoa, että radio ei kuulu. Löytyhän sitä ystävää. Tyllylahteen kyllä päästiin, vaikka keli huono, niin koko ajan, ja viimeinen puoli tuntia oli kyllä aikamoista keikutusta ennen kuin päästiin Lahden suojaan ja laituriin. Ja itse asiassa tuuli ei tyyntynyt koko iltana, niin että ainoa mistä pystyttiin uistelemaan torstainakin, niin oli pelkästään itse Tyllylahti. Thank you.
pohjassa vaan. Ei, jossakin on nyt kalaa. Sutta Seuraava suunnitelman muutos päätettiin jo heti nukkumaan mennessä, kun ennuste lupasi kovaa länsituulta myös seuraavalle päivälle, eli suunnitelluille pelipaikoille ei olisi mitään asiaa. Niinpä päätettiin lyödä tukikohta aamulla kasaan ja lähteä länteen kaikunuoraa myötätuuleen uistellen takaisin päin. Tämä oli ihan oikea päätös, sillä koko ajan pitkin päivää tai aamupäivän loppua kohti, niin tuuli koveni ja myös myötätuuleen uistellessa alkoi olla jo loppuvaiheessa aikamoisia haasteita. Noin 5 tuntia kuitenkin pystyttiin uistelemaan ja Tyynen puolelta löydettiin hyvin Mätökivisaaren poukamasta niin tuota leiripaikka, johon tukikohta sitten pystytettiin seuraavaksi yöksi. Tästä karikon kupeista toimii. Joo, se on hyvä. Tuli vähän tavansampi tavan keittää. On varmaan yksi kierri. Siellä olisi nyt kalaa meidän alimpien takitoitten välissä. Mille se saatais iskemään kiinni? Siinä on sulle kalaa. Ylepässä takitissa. Perään purkaa oikeastaan tuosta. Joo. Sillä onkin tuosta tiestä vielä. Seuraavana päivänä olikin sitten edessä
siirtyminen uistellen Paksuvuonan mökille ja lopun matkaseurueen noutaminen Sodankylän linja-autoasemalta. Illalla sitten pelkästään huilattiin, saanottiin, pelailtiin ja vietettiin aikaa. Taiksikin luvattiin vielä varsin kovia länsituulia, joten päivä aloitettiin käymällä ensin Nellimin puistorännin alueella ja sen jälkeen heittelemällä joku tunteroinen Paatsion sillan kupeessa. Sitten vasta iltapäivän päätteeksi niin lyhyt muutaman tunnin puistelusessio Paatsvuonolla, kun tuulet alkoi vähän jo hellittää. Liru pääsee. Joo, ei oo inaaria. Ei paljon. Joo, vähän liruuttaa. Ainakin kaksi harria menee. Oho. Äiti heitti sinut. Sinä luulit, että kala oli niinkö? Enkä luullut, kun näinhän me heti etsi sinne puskaan. Ei saa vajuuttaa, vaan pitää ruveta heti kelaa. Maanantaina tuulet mahdollisti jo hyvin uistelu, joten aamupäivä pyörittiin Lusmosaaren Tiäisniemen karikoilla harjusten ja siikojen perässä. Ja lounaaksi ajeltiin sitten alkukesästä uudistettuun Speinniemen tukikohtaan. Ja siellä sitten ruokana juuri saadusta harreista kalakeittoa. Illalla keli sitten tyyntyi täysin ja sitten vielä lyhyt uistelusessio Paatsvuonossa. Kala on kaveri, ei saa kyllä kohtaa.
Harri, nyt tuli kalaa keittää. Vähän vappata siihen kellaan tai siihen. Laita vapaata äiti. Niin, mä oon vapaata. Nonni, tyttöjen kala ota nyt pikkuna. Voi hyvänä aika silleen, otetaan se kuva. Tuo on Hannakin tänne. Just siinä on koukuttu. Sulla on taaksuorassa. No niin, ei käytä joku, kohta se on järvet. Mihin tämä pannaan? Veitsiä siellä. Tiistai olikin sitten paras päivä ainakin sään puolesta, joten ajettiin 30 minuutin siirtymä Pikkukovasaaren ympäristöön uistelemaan. Lounas tehtiin kammilla ja sitten iltapäivällä palattiin uistellen Puuniemen ja Lusmasaarien alueilla.
ollut kuinka kauan. Sinä oot haavi-ihmisenä. Mitä minä? Mä en osaa sanoa, että en minä ymmärrä haavi-ihmisestä mitään. Minä pyrin äitistä. Haavi vetee. Ja tää pyrin. Mitä? Ei tää ole. Aineita näin. Iso varri. Tuli Olli iso varri. Ennen Allulla saatu kuitenkaan tuota harjusta, siikaa on saatu kyllä, mutta että harjusta. Ja työttömyysasteen lähes 8%. Harri, miten sinulla? Joka huolehtii ruokahuollosta. Vasemmalla siellä. Laituri vähän. Joo, siitä voi sitten ruveta vähän yli. Eikö, just sopiva. Ja mikä sieltä tuleekaan? Pieni harri. Pieni harri. Tämä on ihmeesti pistää vasta. No niin, sinä voit se irrottaa ja sen jälkeen laskea maan takaisin. Joku taimena, onko se hyppii tuolla? Tuossakin joku. Vai sielläkin? No ei me pystytä kahta. Ei se on tuo. Sitten me... Otapa nyt, missä oli se valaistu? Tuo on se kerhotalo.
Keskiviikon ohjelmasta vastasi sitten naisväki, ja se tarkoitti 15 kilometrin päiväretkeä pääosin poluttomalla reitillä. Jalat siinä kyllä kastui, mutta olihan tämä ihan mukavaa vaihtelua veneretkeilyyn. Mikä tää on? Nellin Pyhävaara hiihto kautta patikka. Olethan ystävällinen ja merkitset käyntisi tähän kuntovihkoon. Pääsinhän tänne ylös, mutta milläs pääsee alas? Hei! Torstaina naiset suuntasivat Ivalon Siidaan ja miehet kalastelivat Lusmasaaren ja Paatsvuonon tutuilla alueilla. Keli oli pitkin päivää, varsin tuhrunen ja tihkusateinen, mutta kala oli kyllä hyvällä syönnillä. Saatiin sekä ahvenia, siikoja että harjuksia. Yeah.
siinä.
Perjantai olikin sitten jo päivä, jolloin aloimme siirtymään takaisin kohti etelää. Aamupäivällä kävimme ihan lyhyen uistelusetin vesillä. Ja sen jälkeen majoituksen siivous, tavaroiden pakkaus ja yöksi Rovaniemelle, josta sitten jatkoimme lauantai-aamuna takaisin kohti Mikkeliä. Eiköhän sitä voitais panna pakettiin 2021 Inari. Muuta kuin pistä pilotti päälle. Roiden pois. Kaikin puolin mukava reissu, kelit vaihtelevat alkuvaiheessa liiankin tuuliset, mutta sitten ihan siedettävät niin, että vesillä pystyy olemaan ja kalastelemaan.